Terve! Mikäpä se olisi mukavampi tapa aloittaa iltapäivä, kun otto tölkillinen mummon perunalaakeria ja lueskella tuommoinen hyvä, lyhyt ja ytimekäs kirja. Sehän laittoi tuo tuontirenkkaan Ukko Kyöstikoo mulle tuon robotan villaleikkurin ja minä olen sitä jännittänä tässä koko kevään, että mitä minä oikein sillä tien. Minä en oikein sitä uskonut, että sillä vehkeellä tekee oikein mitään. Se on ollut siinä ootelluna, että milloinka sitä ruppeisi kokeilemaan, milloinka tulloo semmosia hommia, missä tarvitsee villaa leikata. Yleensähän ne on tullut aina leikattua sillä lailla, että otetaan rullamitta toiseen kätteen ja villavehti toiseen kätteen. Ja sitten se määrämittainen siivu vetästään vain suoraan sitä villanlevyn villapalaan päältä siihen semmoinen roamu ja kihnutetaan puukolla katkaista se, niin se on aika joutuisa ja kätevä sillä lailla leikata. No vaan nyt kun tämä laite kuitenkin tuli, niin pitihän se ruveta sitä vähän testailemaan. Ja lukemaan ohjekirjoa mummon perunalaakerin kanssa. Ihan mielenkiintoinen kalja se on tuokki perunalaakeri. Sinne jos oikein kuvittelee, niin sinne pystyy sipsin semmoisen suoran perunalastun maun niin kuvittelemaan mielessään, kun tuota hörsii. Ja se vähän jopa tulloo siitä läpi semmoinen perunan maku. Sipsi tuli mieleen mulle, kun minä sitä mietiskelin, että millekä tämä maistuu. Ja se sopii ranskiksen, kalan, porkkanan, kanan ja lämpömittarin kanssa nautittavaksi. Mutta piste tähän robotan 675 insulaation. Mikäs se olikka? Kutteri seinä ja ruvetaan kokeilemaan, että mitä sillä oikein suahaa aikaiseksi. Tämähän on tämmönen leikkuualusta, missä on tuo säjettävä kuluma noille tavanomaisille kallistuksille, mitä yleensä rakennuksissa käytetään. Tämähän muttereilla kiristetään tämä kuluma tähän paikalle ja sen jälkeenhän siinä ei ole muuta kuin ruvetaan vaan veistelemään levystä suikalle. Kun suodaan säjöt kohilleen. Tämä videohan ei varsinaisesti ole mikään kaupallinen yhteistyövideo. Se vain tuo leikkuu alusta tulla tupsahti postiaato toisen yksi päivä mulle ja minä ajattelin, että no samahan tuo on näytteet, kun nyt on sille ihan töissä tämmönen sopiva käyttötarkoitus. Pistetään tuohon seinään lankku kiinni tuohon ikkunan ja oven pielleen ruuvilla, niin ei jää reikiä näkyviin seinälle. Ja sitten ruuvattiin tuo alusta sitten siihen lankkuun kiinni. Siinä on tuommoinen painin osa, millä litistetään se villapala tuohon kiinni ja puukko käypi siihen väliin sitten ja sillä on kätevä sopi suoraan kulumaan ne leikkaukset aina. Tuonne vain tuo tuli tuo tuulensuojalevy tuonne taakse, että ei vahingossa tule puukon terällä tökittyä semmosia jälkiä tuonne paneelin pintaan. Tuo yläosa seijättään villan paksuuden mukaan ja 10-senttistä villaa leikattaan ja 9,5 näytti mittari, niin silloinhan se siihen puristuu aika mukavasti kiinni. Koitetaan tuommoisella sentin puristuksella tehdä siihen 30 sentin suikalle. Tuossa kun on tuo lukemat tuolla alalaavassa, niin se joovuttaa melko paljon, kun sitä ei tarvitse mittanaan kanssa jeesustella, vaan se on heitetään villapala paikalle ja leikattaa, niin se on siinä. Siinä kun alkuhankaluuksista selviää ja rupeaa tajuamaan, että missä järjestyksessä nuo palat heitellään tuonne ja leikattaa, niin se melko paljon joovuttaa tuommoinen teline.
jääpi se mittoaminen ja tussimerkkien teko villan palasiin ja kaikki semmoinen turha sätöstely jääpi poikkeen, kun se on tosiaan sillä selvä, että se villan pala heitetään tuohon leikkurille ja suikastaan se halaki sitten. Ja yläosasta otetaan kulumalla tuo kattokuluma. Meillähän tuli tähän rakennelmaan semmoinen itse keksitty kattokuluma, mikä ei ole missään virallisissa valmiissa kallistuskuluman suhteessa muutu, niin siinä tuli nyt semmoinen pikku ongelma, että ei. Mutta valmiita reikiä ei ollutkaan tässä laitteessa tuolle kohti. Onnistuttiin keksimään semmoinen kattokuluman kallistus, mitä ei ole olemassa. Mutta siitäkin selviää. Selviää, kun on tämmöinen Wolfcraftin kuluma, säätökuluma vai mikähän tuo on nimeltään. Tuonne vain tehdään merkki ja porattaa reikä siihen, niin se on sillä selvä. Pikkusen tuli tämmöistä omaa tuuninkia tähän nyt tehtyä tai suunniteltua ja tehtyä. Tuohon kun tullut reikä, niin saadaan omat kattokulmat sitten leikattua villanpaloihin. Tämä oli ihan iloinen yllätys. Tämä jouduttaa niin paljon tuota leikkoomista, kun se merkintä ja leikkoaminen nopeutuu aika paljon tässä. Että kyllä voisin sanoa, että kyllä minä tätä laitetta pystyisin suosittelemaan. Ne ihan virallisten villamerkkien omat leikkurit, niin ne on aika paljon kalliimpia. Nehän on itseasiassa tosi paljon kalliimpia. Näitä sopi 3 kappaletta samaa hintaan kuin isovärin tai ekovillan leikkureita. Että siihen nähden se on aika evullinen. Niin. Ja ohutta suikalettakin sopi leikattua, mikä on ihan tasapaksua. Että. Oho, ohjekirjakin löytyy. Tätähän pitää lähteä kotiin lueskelemaan. Tuommoista suirua sillä tulloo, jos haluaa ohutta siivua leikata. Että aika jees vehe.